ollaan tässä pihamaan hieman pienemmällä keikkabussilla liikenteessä tällä kertaa. Mutta kama on senkin eestä, eli valot on myös mukana. Kävikö Timo tekemässä Luminopolaris VS 0 haastattelua tai testiä? Mitä sulla tuli sieltä? Savelasteikko ei riitä. Ai ai ai, huonosti vastasi. Täällä on nokikolaari. Neljältä aamulla on noussut niin. Ei. Kutsuks sä tota roudaksi? Kutsu. Eikä. Teet päiväkirjaa. Turnava. Ajatta. Onko nyt hyvää diiva? Ihan laturnava. Onko sä Antero kertoa, mitä sulla on tässä lautasella? Kinkkukiusausta. Turnavalla sitten. Mahtava salaatti hyvällä kastikkeella. Tero on tässä kädessä. Toimii. Ruisleipä. Miten eroa kinkkukiusausta turnavalla esittää normikinkkukiusausta? Sä et olla halut tietää. No ehkä niin. Jaha, nyt menee heti videolle kaikki. Voi että. Jos kosketisoittaja joutuu verhon taakse, niin täällä, täällä kato nyt sitten niinku heti kritisoijan tästä niinku Jonne Aaron meiningistä. Ihan niinku tyysti, ei hän näkö tuota... Kuka tuntee kansa, tietää kansa. Ymmärrä tämmösiä juttuja. Voi kertoa teille tarina kansa. Tätä. No semmonen iso viesti sillä tota, nyt tämä menee YouTubeen, mä kuolen. Mä en pysty mitään. Sulla vaan. Kerro nyt. Anna mennä. Näitä voi leikata. Lurrata, eli sen nimen sitten. Joo. Ei keksi joku toinen. Jani, nimi muutettu. Jussi, nimi muutettu. Niin, tuota, niin on semmoinen raamikas ja asia oikein miehikäs mies. Ja kerran sitten tuota, niin oli, aika vähän puhuu tämmöisistä, niin kun naimisissa oleva siveellinen mies on, niin ei mitään, niin, mitään kummallisuuksia. Kerran sitten sanoi, että oli kattonut jonkun naisten lehen kantaa. Sitten silloin tällä kassa jonossa, että joo, kyllä siinä on aika semmoinen. No en sitä ollut keitä Jonne Aaron. Siinä on. Kuvalla vessassa, kun oli täysi kuu tuolta ikkunasta ja sitten jonkun etuovi tuossa heti. Ikkuna on laadunta tossa kohdalla. Oli mukava olla suihkusaka täällä ikkunassa, kun on tuota naapuritten touhuja. Heillä, kun mentiin silloin sen Slovakiaan avautalle, niin oli virolainen bussi. Niin siinä on... Täällä sille tällään kännin sisäisiä riitoja. Tappelu! Tappelu! No niin, Kravaatteja käytä. Sami Aspo, terveiset Samille, opetti meikäläisen tekemään kravaattisolun. Näytäpäs miten se sujuu. Sami on tehnyt ravaattisolun ja sä voi vetellä sitä kaulaa tuosta. Joo, se on ihan totta, ihan totta. Tota, ei Samikaan oikeesti osannut, se oli iPhoneissa semmonen application, että ravaattisolun, ja sitten se sieltä näytti. Sitten siinä yhdessä väännettiin solo. Terve, Sami. Tää. Se on se laatitähkejä. Ei. Se on varmaan muuten, että jos mä tästä vielä meikkaisin, niin se on niin sulaa sen ihmiset. Kautta sen keikalla, tuolla miehellä oli Hitler. Hitler, nytkin se oli hyvin lähellä, mutta nyt se ei ole. Se on aivan niin. Kuulostaa kajalle, niin pyyhkästä vähän vielä. Mulla on tullut tekin samanlaista sovelle. Ei.
Natsais hyvin. Niin natsais. Hyvin natsais. Täällä on Lumina Polariksen yksi kovimmista faneista. Nikki Arto Rento. Heidän vieraskirjastaan niin monesti löytyy kommentteja. Mitkä ovat Arto alkofiilikset ja kumpa tulit enemmän kuuntelemaan, Nollaa vai Lumina? No, ei me Nollaa tullut kuuntelemaan juurikaan, mutta mielenkiinnosta alusta lähti. Kyllä, eli Lumina. Totta kai Lumina tulee. Onko se jotenkin terveisiä pojat? Joo, jatkat tuolta asentilla tehnyt hyvää levyä. Jatkakaa samaa rataa ja samalla linjalla, niin asia pysyy hyvänä. Nyt on Keijolla kova käsi. Sitten 10 tunnin ajo Oulu. Joo. Se olisi normaalisti. Ilman tempomattia. Nythän tämä on vaan vitsi. Nyt sillä voi jopa nauraa. 10 tunnin. Eikä tää on vaan sama, kun Terein lähtee keikalle naapuriin, niin keikkabussilla. Niin, no tämmöstä se olisi aina. Joo, 50 kilsaa yhteensä. Mä olisin nautinto lähteä semmoselle 50 kilsan matkalle linja-autolle. Onko sängyt petattu? Ei jaksa. Kyllä. Jees. Joo, eläpä Oulu. Pitäis tässä ruokaa tässä saada. Eläpä Oulu.